Hyvää huomenta kaikille metsän keskeltä. Tässä on yksi mun lempparimänty. Mä oon viime talvena aika paljon tämän männyn juuressa makoillut ja ollut ja miettinyt ja tehnyt jonkun videonkin. Mut jotenkin tänään kun mä avasin kaihtimet, niin kun mä näin semmosen silloin kun on pakkasta, no nytkin on 12, niin ilma näyttää jotenkin erilaiselta. Ja kun mä avasin kaihtimet kotona, niin mulla tuli semmoinen lapsenomainen riemu siitä ilman näkymästä. Ja nyt kun mä tulin tähän näin, niin tää sataa ihan superkauniisti hiljalleen lunta. Ja jotenkin niinku semmoinen mieletön kiitollisuus valtaa koko kehon tästä ilmasta ja säästä ja luonnosta ja jotenkin on siis tosi hyvä fiilis tänä aamuna nimenomaan tämän luonnon takia ja tämän kauneuden, mitä tämä luonto meille näyttää. Ja toi mieletön molluska, mikä nyt meni jo vähän enemmän jemmaa tänne, ettei näy tähän metsään, mutta siis niin mieletön auringonpaiste oli, kun mä olin vienyt pojan kouluun ja lähdin ajelemaan tänne metsän lähelle, niin jotenkin se voima ja virta, mitä luonnosta saa, niin oikeasti menkää luontoon. Käykää imetteihin virtaa ja täyttäkää teidän akut. Jotenkin ihan mieletön fiilis. Eilen meillä oli piiri myös ja piirissä oli aika mielenkiintoisia käänteitä ja siitä oli sitten tullut mulle sähköposti yhdeltä piiriläiseltä. Hän halusi erikseen avata omaa kokemustaa, mitä piirit on tuonut hänelle. Niin siitä mä teen erillisen postauksen vielä. Mutta se toi itselle myös vahvistus tosi paljon siihen, että vitsi. Se duuni, mitä itse tekee, niin sillä on vaan iso merkitys. Ja se on ihan superhuikea ollut katsoa muiden henkistä matkaa ja sitä niin kuin, miten muut on kipuillut siinä polulla, koska se kuuluu myös tosi vahvasti siihen matkaan. Mutta se, miten niin kuin, kun näkee muiden kehitystä ja niiden omia oivalluksia, koska se henkinen polku on täysin sitä, että kaikki oivallukset tapahtuu siellä meidän sisäisessä maailmassa. Niin se on jotenkin ollut se sähköposti niin kuin. No se kiteytti tosi paljon ja se oli jotenkin niin kuin ihana, että halusi jakaa. Niin siitä tosissaan tulee erillinen postaus vielä. Mut se, mitä mä tällä videolla halusin ehkä tulla sanomaan, niin oikeasti nauttikaa elämästä täysillä ja nauttikaa tästä kaikesta kauneudesta, mitä meidän ympärillä on. Ja mä oon entinen pakkasen vihaaja ja nyt mä rakastan sitä, niin sillä sisäisellä muutoksella saa paljon aikaa. Mä rakastan jokaista vuoden aikaa ja ennen mä oon vihannut semmoista sateesta syksyä ja siinäkin on se oma taikansa, mitä se tuo se energia, että tavallaan luonto valmistautuu lepoon. Ja sitähän se luonto meille haluaa näyttää, että mekin osattais levätä. Mut nyt tää lepo toi mulle mielettömän virran ja tosi hyvä fiiliksen, niin mä nautin tästä. Nyt mä ajattelin, että mä pikkuhiljaa täällä käyn varmaan vähän pötköttelemään tohon maahan ja maadotun oikein kunnolla. Mut ihanaa päivää teille kaikille ja muistakaa rakastaa. Moi moi!